tiedä, mutta harmittaa, koska mä olin ihan superinnoissani tästä. Mutta mönkään meni. Tervetuloa Virkkuumanian käsityöaiheeseen eli YouTube-kanavalle. Mun nimi on Heidi ja tämä on jakso 70. Ensinnäkin iso kiitos kaikista kommenteista viime jaksoon liittyen. Kiva kuulla, että tykkäsitte vähän erilaisesta jaksosta ja Big Love Cardiganista myöskin. Ja silloin kun mä editoin sitä viime jaksoa, niin mä huomasin, että mä kun niin sanottua normaalia jaksoa, kun kuvaan, niin on jotenkin vähän kauempana tuosta kamerasta. Ja nyt mä huomasin, että kun mä oon kuvannut niitä pätkiä, niin mä oon todella lähellä tällä. Niin mä olin sillä, että Heidi, ota vähän etäisyyttä tuohon linssiin. Ei tarvitse olla ihan kiisiä linssissä. Mutta joskus kun sitä on innoissaan, niin ei tajua kaikkea. Mutta siis tämä jakso on myös nyt vähän tällainen pätkissä kuvattu. Erilaisia asioita. Ja mä oon itse asiassa ihan just lähdössä ryijylankoja värjään tonne Taitokeskus Verkarantaan. Mutta siitä lisää sitten jossain jaksossa. Mutta tässä jaksossa on nytten asialistalla tietenkin se mun virkattu peitto Among Us. Kulmasta kulmaan virkkauksella tehty peitto. Niin siitä, että missä vaiheessa se menee. Sitten on yksi pikkuvirkku kesäksi, tein semmoisen välityön. Ja sitten mä aloitin uuden neuleen, mutta se ei mennyt jatkoon. Mutta siitäkin juttua siis tässä videossa. Ja sitten toki myös update siihen mun hameprojektiin, mikä oli viime jaksossa esillä, kun olin hamekurssilla, niin mitä sillä hameella sitten loppujen lopuksi kävi. Niin siitäkin update. Mutta varmaan pitemmittä puheitta, niin jakson kimppuun ja mä lähden tästä pärjää lankoja ryijyä varten. Hello, hello. Pieni update tähän mun corner to corner Among Us -peittoon. Hyvässä mallissa ollaan, koska mulla on kaikki palat yhdistetty. Eli täällä näin. Jee! Langanpäitä en ole nyt vielä päätellyt. Mä eilen illalla oli pakko päästä tekemään reunusta jo. Ja mä oon tekemässä nyt niin, että mä laitan tähän reunaan vielä yhden pylväskerroksen tällä harmaalla langalla. Eli pylväillä käyn koko peiton läpi. Ja sitten tein siis yhden pitkän sivun eilen illalla. Ja sitten vielä oli pakko päästä kokeilemaan sitä reunusta, minkä mä tein myös siihen akuankkapaittoon. Eli tämmönen ketjusilmukka ja sitten seuraavalla kerroksella aina eri päin. Eli sitten se näyttäisi niin kuin tältä. Eli tuossa on kiinteä silmukka päällä. Päällä on sitten toi ketjusilmukka, jonka päälle tulee taas kiinteä silmukka. Niin sitten käyttäisin nämä langat. Mitä nyt lankoja riittää, niin toivottavasti riittäisi yhden kerran ympäri. Niin tekisin sitten koko peiton näin ympäri. Eli kokeilin siis niinku tommosen pikkupätkän vielä eilen sitä. Ja ajattelin varmaan sillä jatkaa, että mulla on täällä silmukkamerkillä noin langanpäät kiinni, että aina yhtä väriä vähän matkaa ja toinen väri ja kolmas väri ja niin poispäin. Tosin nyt mä huomasin äsken, kun eilen illalla vaan siis hirveässä manian vallassa tein sitä pylväskerrosta tuohon reunaan, niin nyt mä tossa levittelin sen tuohon lattialle, niin mä huomasin, että se vähän kupruilee se reuna.
Oh, kutittaa. Niin tota, kupruilee tää reuna pikkasen. Niin tota, nyt tässä arvon, että puranko mä tätä nyt niinku kokonaan tänne asti tän. Koska tää alku ei kupruile. Et se lähti kupruilemaan sit tässä jossain keskivaiheella. Toi reuna. Mä yritin tehdä niin, että kun tai niin kuin kolmen pylvään nämä neliöt muodostuu kolmen pylvään ryhmistä, niin mä yritin tehdä niin kuin kolmen pylvään ryhmiä aina siihen. Eli kun tässä on tota, se neliön kolme pylvästä, niin siihen päälle kolme pylvästä. Mutta ilmeisesti mä oon nyt jossain kohtaa sitten laittanut liikaa pylväitä, koska tää kupruilee. Mut ehkä mä puran. Tossa on jotain hämärää kanssa. Ehkä mä puran. Ja teen uudestaan. Koska mua nyt vähän häiritsee se kupruilu. Vaikka eihän se käytössä niin kun näy se kupruilu yhtään mihinkään. Ja mä kuitenkin höyrytän tän läpi. Ja näin, että ehkä mä puran. Ja sit mä teen niin kun pylväskerrosta ja sitten näitä sitten niinku vähän niinku samaa matkaa koko ajan. Niin pysyy mielenkiinto yllä. Vaikka ei nyt vielä motivaation kanssa ollut mitään ongelmia, mutta onhan tämä hirveän pitkä sivu. Tämä on siis joku yli 1,70 m korkea tämä peitto tällä hetkellä. Niin onhan siinä joku sen pylvään saa tehdä. Et nyt eilinen X tuntia, niin en tiedä, miksi en eilen ajatellut asiaa sen kummemmin. Joo, ehkä mä puran. Mutta katsotaan, mihin asti tässä nyt pääsen. Mä siis purin melkein koko reunuksen eilen ja tein sen sitten uudestaan. Eli nyt on toi yksi pitkä sivu virkattu uudestaan. Eli tässä on se pylväskerros ja sitten on tätä. Mikäs ton nimi nyt on? Sillä on monta nimeä. Linen stitch, moss stitch muun muassa. Ja tota, kaikki langat on siinä kiinni. Mikä ei ehkä kauhean järkevää ollut, kun ne saattaa mennä vähän sotkuun, mutta se kestetään nytten. Ja nyt mulla olisi sitten tossa toi lyhyt sivu, pitkä sivu ja sitten vielä toki se viimeinen lyhyt sivu. Mutta nyt mä tajusin, ennen kuin mä jatkan, niin mä punnitsen nämä mun jäljellä olevat langat. Koska siis nämä on nyt ne ainoat, mitä mulla on enää jäljellä. Niin mä punnitsen ne, että paljonko tuohon lyhyen sivuun menee. Ja sitten teen vähän matemaattisia harjoituksia, koska mä haluan tietää, että riittääkö noi vielä toiseen tällaiseen kerrokseen. Koska mä haluaisin niin kuin kaksi tällaista palkkia tohon. Mutta jos ei noin riitä mun matemaattisten harjoitusten perusteella, niin sit ei voi mitään. Tai sit mä niillä langoilla, joissa on valkoista on tosi paljon harmaata, itse asiassa mulla on vielä yksi kokonainen kerä tuolla, niin ehkä mä teen sitten niillä, mut katsotaan. Ja tota, itse asiassa mustahan mulla loppu niin kuin kokonaan, tai sit on ihan pienesti. Minkä mä tajusin eilen, että eihän mulla mustaa ollenkaan tässä. Mutta se taitaa nyt jäädä pois, että en lähde nyt yhtä mustaa kerää sen takia ostamaan, että se tästä puuttuu. Ja mielestäni mulla ei varastossakaan mitään mustaa ole, koska tosi vähän mustasta langasta teen. Mut joo, katsotaan, miten tässä nyt sitten käy, että kuinka monta kerrosta mä pystyn tällä tekemään, näin tekemään. Haluaisin näyttää teille pienen virkkuutyön, minkä mä oon tässä tehnyt, kun toi Big Love Cardigan valmistui. Ja en pystynyt aloittamaan mitään uutta neuletyötä ja sitten en viittynyt roudailla tota mun virkattua peittoa mihinkään mukana, niin piti joku pieni työ keksiä. Ja tota, sitten on ajatellut jo tulevaa kesää. Eli tonne meidän kesäkeitalle haluaisin tehdä taas
kaikkea kivaa pientä. Esimerkiksi viirejä tai mandaaloita, mitä siellä nyt on jo ennestään, mutta vähän lisää. Niitä ei voi olla ikinä tarpeeksi. Sitten päätin tehdä pienen viirin. Ja mä oon siis Pinterestiin pinnaillut paljon kaikkia viirejä ja mandaaloita ja muuta. Että niitä varmaan tässä keväällä tulee enemmänkin näkymään. Mutta siis aloitin nyt tämmöisestä. Tämä on valmistu eilen illalla itse asiassa. Niin tämmönen. Tämä ohje löytyy Lulu Loves Crochet -blogista. Hän on myös brittiläinen virkkausvlogkaaja. Jos ette vielä tunne, niin kannattaa käydä katsoa. Hänellä on ihania töitä hänen kanavallaan. Mutta tämä on hänen ilmaisohje, löytyy hänen blogistaan. Mä laitan sen tuohon kommentteihin, tai kun muistiinpanoihin tuohon alle. Mutta mä tein 8 tällaista. Tämä on niin kuin vähän niin kuin siis isojen neliöstä johdettu tämmöinen kolmio. Ja mulla on näitä nyt siis 8 näitä paloja. Tämmöinen. Ihana. Siis todella nopea työ. Tämmöisen yhden virkkaamisen menee ehkä vartti, 20 minuuttia. Ja muskat on mulla tässä lankana, koska mulla sitä muskattia löytyy. Ja mähän olen periaatteessa tehnyt sen päätöksen, että mä enää muskattia enää hommaa lisää, koska ne dropsi lopettaa niitä värejä ja sen, mun mielestä sen laatu on heikentynyt ja siitä on lähtenyt se kiilto. Se ei ole enää niin hyvä lanka kuin ennen. Niin mä yritän käyttää nyt mun dropsivarastoa sitten tämmöisiin pikkuvirkkuisiin. Ja noin, koukku oli 3,5. Mut jes, tässä on nyt eka viiri. Viiri tonne terassille sitten kesäkeitaalle kesäksi. Tai sitten ehkä tohon meidän ulkoterassille jopa. Jos näitä oikein rupeaa liukukihnalla syntyy. Mutta ajattelin tehdä vähän kaikenlaisia erilaisia. Että en tee niin kuin 10 tällaista samanlaista. Vaan kaikkia erilaisia ja kaikkia kivoja värejä. Että pikkuvälitöinä voi tämmöisen tehdä, jos ei sillä hetkellä muuta pysty. Mut jo, suosittelen Lulu Loves Crochet -blogia ja vlogia ja Insta-tiliä. Mä laitan linkit tuohon alle. Kesä tulee kohta. Neulepäivitystä kuulkaas tiedossa. Mun Big Love Cardigan valmistuu siis 2 viikkoa sitten. Ja mä en oo siis saanut vielä aloitettua uutta neuletyötä. Mulla on ollut ihan kunnon jumisen asian kanssa. Mut mä veikkaan, että tää johtuu ihan siitä, että toi Big Love Cardigan oli aika intensiivistä tekemistä ja silleen niin kuin aika pitkä projekti loppujen lopuksi. Vaikka siihen nyt ehkä menisi se 7 viikkoa vai 6 viikkoa sen tekemisen, ettei se oikeasti olisi pitkä. Mutta jotenkin, ja sitten oli niin ihana tehdä, että ja välillä tulee semmoinen jonkun suuritöisen tai niin kuin merkityksellisen projektin jälkeen, niin semmoinen niin kuin, just että on vaikea niin kuin aloittaa heti mitään uutta. Semmoinen joku kooma tai joku semmoinen, että tai niin kuin, vaikka jos töissä joku iso projekti saadaan päätökseen, niin on vähän aikaa semmoinen. Niin mulla vähän kävi nyt tämän Big Lovein kanssa varmaan samalla tavalla, että en ole pystynyt suitsait sukkelaan aloittaa mitään uutta. Ja viime jaksossa puhuin niistä sinisävyisistä langoista, että niistä mä varmaan teen seuraavaksi. No, ei ole mikään sytyttänyt, niin en aloita, vaan kävi kuulkaas hyvä mäihä tälle mun inspiraatiolle nimittäin. Mä olin varannut kirjastosta ton Laineen julkaiseman 52 kertaa helpot neuleet. Niin kirjastosta varasin tämän joskus ennen joulua. Ja viikko sitten perjantaina mulle tuli viesti, että varaamasi aineisto on saatavilla. Ja oikeasti sattui niin hyvään saumaan. Ja kävin hakemassa sen. Ja mullahan oli jo
Mä olin pongannut silloin, kun lain, että ne julkaisi ne mallit Ravelryssä vai miten ne Instassa tai missä ne he julkaiskaan, niin pongasin pari ohjetta täältä, tai pari mallia, että mitkä mä haluaisin tehdä, tai mitkä olisi semmoisia, että mua kiinnostaa. Niin yksi oli tämä. Tämä. Konfy. Ja toinen oli tämä palette. Ja nämä kaksi mulla niinku jäi siitä niinku mieleen, että nämä voisivat olla sellaiset, mitä haluan tehdä. Ja nyt myös, kun tätä selasin tarkemmin, niin myös tämä, onko täällä parempaa kuvaa, no otetaan toi. Niin tämä Diamond Twill, tämmönen siis, mikä tää, slipoveri. Mä en oo ollut slipoveri-ihminen, mutta mua rupesi jotenkin kauheasti kiahtoon nyt, että oisinko sittenkin. En tiedä. Mutta se, mitä mä nyt ajattelin aloittaa, niin on tämä palette. Ja ensin mä mietin, että mistä langoista. Ja tää vaan tarvii aran vahvusta lankaa. Aran tai vörstetkö se oli. Ja mietin, että mä voisin mennä ostamaan paksua pirkkaa, koska se on oikeasti ihana lanka. Mä oon ihan rakastunut siihen nyt ton piklaavin jälkeen. Niin, että tekisinkö eri pinkin sävyistä noi, nämä blokit sitten tähän. Mut sitten yhtenä päivänä tossa ajelin johonkin autolla ja kun aivot koko aika miettii neuleasioita tai virkkausasioita, tai nyt ihan koko aikaa, mutta melkein. Niin sit mä hoksasin, että multa voisi kotoa löytyä langat tähän, niin mikä on siis tosi hyvä juttu. Ja kuulkaas, ihan seiska veikkaa. Nyt ne on tällä lattialla. Eli mulla on jäänyt muutama kerä tosta sylitakista. Tätä. Mikäs tän nimi oli? En nyt muista. Mutta tää on väri 563. Niin mulla on tätä muutama kerä. Ja sit mulla on tätä, jota mä oon käyttänyt tohon, sanokaa nyt, The Balloon Jackettiin, niin nämä yhdessä. Ja sit mä mietin, että no pitäisikö mun käydä ostaa jotain, vaikka pirkkalankaa tai seiskaveikkaa, jotain muita sävyjä. Mutta sit mä oon, että en mä tiedä, jos tästä tekee vain kaksisävyisen, että on niin kuin tummapinkki, vaaleanpunainen tässä ja sitten toistepäin tuolla niin kuin selkäpuolella. Ja sitten tähän on, resori on sitten vielä eri värinen, niin mä oottelin olla niin villi, että tehdään resorin tästä. Ihan superherkku! Oikeesti! Ja tää on seiskaveikka raitalankaa vuodelta, siis 10 vuoden takaa. Mä oon tästä ennenkin puhunut. Mä oon tätä ostanut siis virkattuun kuuskulmio peittoon. Varmaan siis 7-10 vuotta sitten. Ja tää on kaikki, mitä mulla on jäljellä siitä. Ja mä käytin tätä muun muassa mun ihka ensimmäiseen, tai kun mun neuloosi alkoi, niin semmoiseen raitaneuleeseen, niin tätä on käyttänyt. Mutta tää mielestäni riittäisi nyt tämän paidan resoriksi. Mun mielestä aika ihana. Tässä tulisi aika ihana kevätpaita. Mä oon, sen mä tiedostan, että mä oon aika huono käyttämään lyhythihasia paitoja, koska mulla on aina vähän vilu. Ja mut mä ajattelin kokeilla. Ja sitten myös, että tänne voisi alle laittaa sitten
kauluspaitatyyppistä juttua. Tässä tulee, tähän tulee V-pääntiä. Haluaisin tehdä myös V-pääntiä niin kuin neuleen. Niin tässä tulisi sekin sitten tehtyä. Mutta joo, tämmöistä mä ajattelin nyt tässä korkkailla menemään. Tässä on nelosen puikot on tota. Ja tää tehdään sileenä tasona. Käsittääkseni jotenkin sivusuunnassa ja sitten se jotenkin yhdistetään tässä edessä ja näin poispäin. Mutta että saas nähdä, tykkään näistä väreistä ihan todella paljon, että on varmaan aika kiva. Ja samalla, ja bonuksena siis se, että mä saan käytettyä tää varastolankoja, ettei tarvitsisi nyt mennä ostamaan. Koska mä oon ihan varma, että kun nyt ollaan vasta helmikuussa, niin kyllä tässä joku sen lankahankinnan tänä vuonna joutuu tekemään, niin se on ihan hyvä, että jotain löytyy varastosta. Mutta joo, näistä lähtee toivottavasti muodostumaan palettetee ihan kohta. Ja tämä palettehan on siis Bernice Limin suunnittelema, joka löytyy Instagramista nimellä Yamagara. Muistaakseni? Mä laitan tuohon alle vielä kaikki linkit. Ja Yamagaran ohjeet on ihania, tai tämän Bernicen ohjeet on ihania. Mä oon tehnyt häneltä siis sen lapispaidan. Laitan tuohon kuvan. Lapispaidan viime kevään. Ihana paita. Joo, mutta tämmönen lähtee kohta puikoille. No niin, ajattelin tulla näyttää teille mun palette teen edistymistä. Eli siis perjantai-iltapäivällä aloitin ja mulla on täällä ekat väriblokit menossa, tai siis eka on jo tehty ja toka on tulossa. Ja teen puikolla 3,5. Ohjeessa oli 4, mutta mä ajattelin, että jos mä teen nelosella, niin tulee liian löysää. Ja tällä 3,5 itse asiassa mä pääsin neuletiheyteen, mikä oli ohjeessa mainittu, eli 16 silmukkaa 10 sentillä. Ja tähän neulotaan siis poikittain. Eli tämä mätsäsi ihan hyvin, ja sitten mun mielestä myös, niin kun, tai siis tämä on se 16, ja sitten tämä myös korkeus mätsäsi ihan hyvin. Mutta siis katsokaa, kuinka pikkuruinen pala tämä on, tämä etukappale. Niin mua vähän mietityttää, että minkälainen paita tästä nyt tulee. Ja teen sitä pienintä kokoa kyllä siis, että et silleen niin kuin mielenkiintoista. Ja mulla on tässä toinen pala. Aloitin eilen. Nää tulee siis tosi nopeeta. Että toki kun tää on sileetä neuletta, niin nurjaa joutuu joka toisen kerroksen tekemään, mutta kuitenkin. Ja eli sitten ideana on, että ne yhdistetään sitten tästä toisiinsa. Mutta joo, vaikka tämä nyt näyttää kovin pieneltä, niin kyllä mä nyt tätä jatkan. Ja luotan siihen viimeistelyyn, että se rentoutuu siinä tarpeeksi, että seiskaveikasta sen verran kokemusta, että se rentoutuu siinä viimeistelyssä ja sitten tulee vähän lisää väliyttä, jos tämä jää kauhean napakaksi. Ja toi nurjan neulominen toki on vähän semmoista. Ja kun mun käsiala, niin kun se vaihtelee välillä ihan hurjasti, että yhtäkkiä mä huomaan, että mulla on tällä näin löysää silmukkaa. En tiedä, ärsyttää. Että miten mä saisin sen niin kun pysyn tasaisena sen mun käsiala. Mutta toisaalta ehkä se on se harjoitus. Harjoitus, mikä tekee mestarin tässäkin asiassa. Eli pitäisi tehdä enemmän nurjaa. Joo, mitäs muuta mä tästä voisin sanoa? Mut joo, sen verran nopskaa tulee, että en mä nyt vielä luovuta. Mä ehkä nytten teen siis silleen, että mä saan yhdistettyä ne palat silleen, että puuttuu enää nämä resorit. Ja sit mä katson, mitä mä teen. Et jos se siinä ennen resoreita näyttää ihan katastrofilta, niin sit mä mietin, että vaihdanko kokoa vai puikkokokoa vai mitä. Tai sitten mä teen tämän valmiiksi, jos tää on mulle.
liian pieni, niin sittenhän tämä voisi mennä tuolla mun tytölle kesäpaidaksi. Tosin se ei kauheasti tykkää villasista, niin kuin villavaatteista. Mut joo, että katsotaan, mihin tämä... Tämä tuntuu kyllä niin pieneltä, että mitä näiden kanssa käy. Mutta nopeasti tulee. Ihan pakko tulla kertoa teille, että mä sain siis äsken tämän toisenkin etuosan nyt valmiiksi. Mä sain yhdistettyä nämä. Joo, super ihanaa. Mulla oli pakko vähän höyryttää näitä kappaleita ennen kuin mä rupesin yhdistämään. Koska mä olin ihan kippurassa, tää veti kippuraan tää toinen puoli. Niin mä vähän höyrytin silitysraudalla, että mä sain nää vähän niin kun oikenemaan. Ja sitten ohjeessa oli, että nämä kappaleet yhdistetään toisiinsa tämmöisellä venäläisellä yhdistämistekniikalla. Ja pärjäsin tosi hyvin sen, miten se ohje, siinä oli 4 steppiä, sitä ohjata tähän yhdistämiseen ja selvisin sillä. Kun mä ajattelin, että onneksi Google on apuna sitten ja YouTube-tutoriaalit, että miten tämä tehdään, mutta oli niin hyvin selitetty siinä ohjeessa, että miten tämä elävät silmukat yhdistettiin toisiinsa virkkuukoukulla. Ja tältä tämä siis nyt näyttää. Tosi pieni. Mutta tähän tulee sitten toki se leveä resori. Niin sillähän mä sitä pituutta sitten toki tähän saan, jos tää jää kauhean lyhyeksi. Että nyt... Pitäisköhän mun jo nyt vaan ruveta tekemään isompaa kokoa? En millään malttaisi, kun mä haluaisin nyt nähdä, mitä tapahtuu. Mutta nyt sitten seuraava steppi on täältä poimia silmukoita. Ja jotenkin kädentien muotoilu tehdään tohon ja jotakin. En tiedä vielä. Mut joo. Eli täältä pinkillä poimitaan ja täältä sitten tuolla... Mikä on fuksia? Sanotaan sitä fuksiaksi nyt. Tässä jopa kuin mikä. Nyt vaan sormet ja varpaat ristiin, että tästä tulee sopivan kokoinen kesätoppi vaikka. Jee! Tiedättekö te mitä? Mun on pakko nyt luopua tästä paletteteen tekemisestä. Ei tästä niinku kuulkaa nyt tuu paitaa mulle. Mulla on siis tämän verran tehtynä. Ja mä ajattelin, että... Tai niinku mä epäilin, että tästä tulee pieni. Mutta mä ajattelin, että mä teen tän nyt loppuun. Että mä sit kastelen sen ennen kuin mä rupean tekemään näitä resoreita. Että mä näen, että kuinka paljon se sitten rentoutuu. Että tuleeko 5 senttiä lisää. Mut eilen mä sitten oli pakko tehdä päätöksiä, että mitä mä teen. Koska. Hetkinen. Niin. Mulla on siis niin kun tässä etukappale ja sitten ois toinen takakappale nyt valmis. Ja... Kun mä mallailin tätä, niin ei tätä tule niinku mitenkään päin mahtuu mulle järkevästi päälle. Ja sitten eilen tosiaan sitten mittailin, kun piti ruveta tekemään tätä toista takakappaletta, niin kävi ilmi, että mun kainalon kohta oikealle puolelle tulisi ihan eri kohtaan kuin vasemmalla puolella. Niin mä osaan, että mitä. Vaikka silmukkamäärä pitäisi olla ihan oikein, mutta joku tässä nyt mättää, että tämä toinen etukappale on paljon, sanotaanko ehkä löysempää, koska mulla on siis kainaloaukko on tossa ja sit mulla on tässä silmukkamerkki, mihin tulisi sitten toisen käden kainaloukko, niin mikä tämä väli tässä on? En mä tiedä. Ja mä oon kuulkaa mittaillut nyt tätä tiheysasiaakin. Että mulla on niin kun
neuletiheys leveyssuunnassa ihan oikea, mutta tässä ratkaiseekin nyt sitten tämä pituussuunnassa se neuletiheys, joka nyt ei sitten mätsääkään. Eli mun silmukat on liian matalia. Siihen tulokseen mä oon tullut. Ja kun tämähän tehdään siis poikittain. Niin tässä suunnassa mun neuletiheys mätsää, mutta ei tässä suunnassa. Niin sen takia tämä on jäämässä pieneksi, koska tämä silmukoiden korkeus, eli siis näin päin, kun katsottaisiin oikein. Eli tämä leveyssuunnassa mätsää, mutta pituussuunnassa mun silmukat on matalempia. Eli mä en pääse siihen annettuun silmukkamäärään 10 sentillä. Niin kuin tässä suunnassa. Niin sen takia tämä jää nyt pieneksi. Ja mä en nyt tiedä, kuulkaa, mitä mä teen. Mä siis niin kovasti haluaisin tämän. Tästä tulisi ihana. Mutta mä nyt ehkä pidän pienen paussin tämän suhteen. Kun tähän tulee siis tosi nopskaa. Että nyt on tiistai ja mä oon tämän perjantaina aloittanut. Että mä oon niin kun mielestäni ihan vauhdikkaasti tätä neulonut. Mutta ei mitään järkeä nyt tehdä valmis, koska toi kainalosaumakki on nyt ihan mä oikein ymmärrän tätä. Et ehkä mä nyt vaan pidän paussin, teen ton virkatunpeiton valmiiksi ja ehkä mä sitten kokeilen sillä 4 puikolla. Vaikka sit mulla on kyllä siis niinku leveyssuunnassa tiheys muuttuu ihan varmana liian isoksi. Tai siitä tulee sitten liian iso siitä niinku tässä suunnassa siitä. Eli tässä suunnassa. En mä tiedä. Vai onko mun lanka sitten vaan? Ja sit oikeesti musta tuntuu, että mä oon neulonut tällä vaaleanpunaisella tiukempaa kuin tällä. Et näissä on pieni, vaikka sit samaa lankaa eli 7 veljestä, niin pieni tuntumaero. Et ihan kun, en mä tiedä, voiko se olla niin, että, siis voi, koska väreissä on eroja, eiks niin? Niin mun mielestä tää on mulla tiiviimpää kuin tämä. En mä tiedä, mutta harmittaa, koska mä olin ihan superinnoissani tästä. Mutta mönkään meni. Joo. Mutta nyt mä keskityn tuon peiton valmiiksi tekemiseen. Ja katsotaan, jos mä palaan tän ääreen sitten pienen tuumaustauon jälkeen. Pieni update tähän mun ompeluprojektiin, eli kynähameen tekemiseen. Viime jaksossa kerroin, että olin siis 1 päivän jo ommellut ja olin vähän turhautunut, koska päivä oli aika pitkä ja meni suurin osa ajasta ehkä semmoiseen odottamiseen, koska en osaa itse ommella niin paljon, että mä tarvin melkein siis joka vaiheeseen sitä opettajaa. Ja sit sunnuntaina oli se toinen ompelupäivä, jolloin mä toivon, että mä saan sen ensimmäisen hameen valmiiksi ja mahdollisesti toista hametta pitkälle. No, se ensimmäinen hame on siis tässä. Ja kuten näette, niin ei ole ihan valmis. Eli tässä on nyt vuori vielä kiinnittämättä tänne takavetoketjuun. Ja samoin halkiossa niin vuori on vielä kiinnittämättä. Toista hametta pystyin aloittamaan siellä silloin sunnuntaina ja se on tuossa nyt vielä ihan keskeneräisenä. Mutta siksi mähän olisin siis saanut nämä niin kuin käsin, siis mun piti käsin nämä ommella kiinni. Mutta siis en ole sitä vielä tehnyt, koska mä en ole ihan nyt tyytyväinen tähän hameeseen. Mun mielestä tätä pitää vähän korjata. Ja mä en osaa nyt itse korjata. Niin mä oon pyytänyt, tai siis että yritetään mun äidin kanssa nyt löytää tässä tulevana viikonloppuna hetket. Hän voisi tulla tänne meille ja hän auttaisi mua korjaamaan
tätä hametta. Mä laitan tähän viereen nyt video, niin näette minkä näköinen tämä hame on mun päällä. Siis tää on hyvin, hyvin istuu mun päällä mun mielestä. Siinä on tosi hyvä toi vyötärö. Eli se on niinku tosi korkealla tuo siis navan yläpuolella. Tykkään, se istuu tosi hyvin siinä. Mutta siinä on siis oikealla puolella, just tuossa lantion leveämmässä kohdassa, on semmoinen hyppyri. Ja toki ommellessa tällaista, kun se kaavakin oli siis semmoinen niin kuin pyöreä, tuosta just lantion leveämmästä kohdasta tietenkin, niin sen ompeleminen oli ilmeisesti vähän haastavaa, koska siihen on tullut mun ommelin ja on ilmeisesti tehnyt sinne pienen hypyn. Ja mä en nyt siitä niin kuin pääse yli enkä ympäri. Mä haluan, että se korjataan siitä. Että se suoristetaan jotenkin, tai se hyppy niin kuin siitä otetaan pois. Mä en nyt tiedä, näkyykö se tässä nyt niin hyvin. Mutta siinä on selkeä semmonen ommel tekee semmoisen jonkun jutskan. Ja samoin sitten täällä takana, niin nämä muotolaskokset tekee myös hyppyrit tänne niin kuin taakse. Ja mä siitä äitin kanssa jo puhelimessa juttelin, niin hän sanoi, että se muotolaskos pitää tietyllä tavalla lopettaa, että sitä ei saa vetää. Että siinä on oma tapa ommella se muotolaskos niin, että se ei tee sitä hyppyriä. Että sitä ei saa lopettaa silleen niin kuin tsik. En mä tiedä, ymmärrättekö sitä mitään, kun en mäkään ymmärrä. Mutta että mä haluan, että nämä muotolaskokset tehdään uusiksi. Siksi tätä vuorta ei ole nyt kokonaan kiinnitetty, vaan mä toivon, että me päästään niin kuin käsiksi tähän hamekankaaseen tuonne nurjalle, että me voidaan korjata nämä, tämä hyppyri tuosta lantion kohdalta ja sitten hyppyri täältä takasaunasta. Että katsotaan. Toivottavasti saadaan vähän fiksattua tätä sitten. Että äiti on tosi taitava ompelija, niin että veikkaan, että hän saa tämän korjattua. Ja toinen hame on siis tässä tulossa. Tää on nyt nurin päin. Ja tässä tuli sama ongelma siellä kurssilla. Eli hetkinen, kuinka päin mä näytän. Niin mä purin jotain toisen sivusaumaan, koska siihen tuli samanlainen hyppyri. Ja sitten nämä muotolaskokset, niin täällä on selkeätä hyppyriä täällä, että mä opettelen nyt sitten, toi on tollainen jotenkin vaikea tämä muotolaskus. No en ole paljon muotolaskuksia tehnyt. Mutta joo, tää on ihan siis tässä vaiheessa, tässä on tää päällikangas ja vuori on ommeltu kanssa, mutta odottelen äitin apuja tähän, että saisin nämä hameet sitten käyttöön. Mutta ei mennyt nyt ihan niin kuin, no mulla oli ehkä vähän liian isot odotuksetkin nytten. Tai jotenkin kuvittelin, että suitsait sukkelaan tulee tästä hameet. Ja toki olisin voinut niin kuin miettiä sitä niin, että nämä on mun ensimmäiset hameet, että olisiko kannattanut sittenkin ottaa se triko, kun se, että lähtee tällaisesta, johon tulee vuori ja muuta, niin lähtee sitä ensimmäistä hametta tekemään. Mutta nyt mulla on nämä kankaat ja melkein valmiit hameet, niin kyllä ne nyt valmiiksi tehdään. Mutta joo, voisi ehkä harjoitella jollain helpommalla tavalla. No niin, nyt mä näytän tämän hameen teille. Äiti sitä vähän korjaili. Korjaili tosiaan noita linjoja ja muotolaskoksia. Ihan hyvä tästä tuli. Eli pistetään nyt vähän alemmasta kameraa. Niin tästä saatiin nyt semmoinen ihmekuppa pois tosta noin, että hyvä on nyt. Ja sitten takaa on myös
sitten parempi. Että kyllä tällä varmaan kehtaa tonne ihmisten ilmoille lähteä. Mutta tosiaan, kuten ehkä totesin jo aikaisemmin, niin ehkä jonkun helpomman hameen olisin voinut valita ensimmäiseksi hameeksi. Mutta oppiika kaikki. Tässä editoin juuri tätä videota yhteen. Toivottavasti viihdyitte seurassani tälläkin kertaa. Ja tosiaan hetki sitten tulin kotiin sieltä ryijykurssilta tuolta Taito Pirkanmaan taitokeskus Verkarannasta. Oli erittäin, erittäin kiva kolmetuntinen, eli me suunniteltiin meidän ryijy, sitten me värjättiin siihen lankoja. Ja noin kuukauden päästä sitten ommellaan sitä ryijyä, mutta mä teen siitä ehkä seuraavaan videon tästä suunnittelu- ja värjäysjutusta sitten oman klipin, eli lisätietoja siitä sitten ehkä ensi jaksossa. Mutta nyt tosiaan meillä alkoi talviloma täällä Tampereella, eli lapset on lomalla ja minä ja mies ollaan molemmat lomalla. Mulla kyllä osa lomasta menee nyt kässäilyyn, eli mulla on mä oon ottanut siis huivin kudonnan tuo taitokeskus Verkarannassa osana tätä mun taitolähettiläisyyttä. Niin varmaankin ensi videossa myös siitä sitten lisää. Se on kanssa erittäin, erittäin mielenkiintoista hommaa kyllä. Ja olen sitä pikkasen, mä oon ehkä 20 senttiä sitä nyt kutonut. Ja jos olette Instassa, niin @virkkuumaniassa tililtä, niin voi sen huivin edistymistä jo seurata. Mutta tosiaan 20 senttiä ehkä kutonut nytten. Ja tosiaan maanantaina olisi tarkoitus mennä sitten ihan koko päiväksi tekemään sitä. Ja sitten tosiaan nyt talvilomalla mulla on myös kehräyskurssi. Eli kun tuossa, oliko se kuun alussa, kun mä olin, vai tammikuun puolella? Milloin se oli? Tammikuussa tein sen värttinän. Niin nyt sitten tässä seuraavan viikon loppupuolella niin on kehräyskurssi, jossa opetellaan kehrään sillä värttinällä, niin sekin on erittäin mielenkiintoista. Eli ehkä siitäkin sitten on lisää infoa ensi jaksossa. Ja et nyt on aika paljon kaikkea tällaista kurssihommaa, uuden opettelua. Ja katsotaan, saanko nyt mitään uutta neuletyötä puikoille tässä välissä, koska se paletteteen meni vähän mönkään. Enkä tiedä, koska siihen jakson tarttua uudestaan. Mutta tämmöisiä suunnitelmia täällä. Tekemistä riittää siis. Ja hei, nautitaan ihanista talvisista aurinkoisista päivistä, kun niitä nyt kerran on tarjolla. Ja niille, jotka on lomalla, niin oikein ihanaa talvilomaa. Ja kässäillään paljon. Nähdään taas. Moikka!